Tästä se taas lähtee, Junnu SM-kausi 2015. Edessä kauden aikana on 5 todella tiukkaa osakilpailua ja sitten katsotaan, kuka on Suomen mestari. Tervetuloa mukaan! Tuttu rallimies Mikko Hirvonen ajoi komeasoundisella Escort PDA:lla nolla-autotehtävissä ja jututimme miestä kisan alla. Rallin MM-sarja starttas ilman Hirvosta, minkälaiset sun fiilikset on? No ihan hyvä, ei mua niin hirveästi poltellut, että olisi alkanut päätös yhtään kaduttaa. Että kyllä on ollut tosi mukavalla vaan koko alkuvuosi kotona ja touhuta sinne jätkien kanssa ja tehdä kaikki omia hommia, niin ei poltellut liikaa. Tänään ajat nolla-autona ja sulla on tämmönen historikluokan auto, onko sulla jotain muita suunnitelmia kenties historikluokan parissa? No katsotaan, jos jotain kisoja on tuossa vuoden aikana, että pääsee nuotistakin ajamaan, niin sitten ehkä, mutta tää nyt on tää peruka tässä ihan kotinurkilla, niin tähän oli helppo tulla vähän fiilistelemään. Niin, ja tää on junnujen SM-avausosakilpailu ja siellä on nopeita lupaavia junioreita, niin nähdäänkö kenties joskus Hirvosen tallissa ja meinaatko ottaa siipiessuojiin jonkun lupaavan kuljettajan ja viedä kenties sitä tonne maailmalle opettaa vähän metkuja? No en ole yhtään asiaa vielä ajatellut, mutta kyllähän se on totta, että Suomessa kyllä lupaavia kuskeja on ja ainoa tapa, millä niitä maailmalle saadaan, niin on yrittää niitä auttaa ja vähän avata niitä portteja. Katsotaan jossain kohtaa. En ehkä ihan vielä ole siihenkään valmis silleen sitoutumaan, mutta katsotaan sitten pari vuoden päästä, jos siihen lähtee. Mutta tänään katsellaan tuloslistaa jo vähän sillä silmällä. No varmaan vähän katsellaan jo, miten kovaa pojat ajaa. Junnujen Suomen mestaruudesta ajetaan 5 eri luokassa. 5 osakilpailusta 2 on talvella ja 2 kesän mittaan finaali säästetään syksylle. Cup-mestaruuksista taistellaan nuorten naisten ja trofiluokissa. Kisan pariin meidät vie luokan 3 kilpailijat. Luokassa kisataan vakio 1600 luokan autoilla. Kilpailun ensimmäisellä erikoiskokeella on pituutta 9 kilometriä. Jerry Heinosen kellotus avauspätkälle on luokan 4. paras, ja kun kakkoselle syntyy luokan 3. paras aika, on Heinonen siellä 2 tauolle saavuttaessa. Tapio Nirvi avaa kisan myös vauhdikkaasti. Ykkösellä Nirvin kellotus jää pohjista 5,1 sekuntia, mutta kun lähes 30 kilometriä pitkälle kakkoselle syntyy hurjat pohjat, johtaa Nirvi luokkaansa yli minuutin erolla Heinoseen. Luokan nopeimmasta ajasta avauspätkälle vastaa Henrik Pietarinen. Kun kakkonenkin sujuu mieheltä mallikkaasti, on sijoitus luokassa 3. 6 sekuntia kakkospaikasta. Mikko Mäntylä on ensimmäisen pätkän jälkeen 5. nopein. Pitkän lankamaan erikoiskokeen jälkeen tauolle saavuttaessa keikkuu miehen nimi edelleen tulosluettelon 5. 2 sekunnin päässä 4. ja 5 sekunnin päässä 3. paikasta. Luokan viimeisenä matkaan lähteneen Matti Leiviskän kisan 2 ensimmäistä erikoiskoetta menevät tasaisen varmasti, ja siitä palkintona on tauolle saavuttaessa luokan 4. paikka. Hyvin on mennyt, auto on toiminut ja tiet on ollut hieno, eikä ole tullut suurempia virheitä siihen pätkille. Onko ollut tilanteita? On siellä ollut tilanteet, pari kertaa penkka pöllys. Pari pätkää takana, miten se on sujunut? No oikein hyvin, kiitos. Liukasta kyllä on ollut, että ei paljon uskalla riskejä ottaa. Että ladulla tai urassa kun pysytään, niin sit ollaan varmaan luokkasijoituksissa. Hyvin pärjätään, mutta liukasta on. Ja myöskin tuon lähtöluvan. Luokassa 5 ajetaan alle 1400 kuutioisilla sekä FIA R1 luokitelluilla enintään 1600 kuutioisilla kilpureilla, eli tutummin trofiluokan autoilla. Ensimmäisenä tästä luokasta reitillä on Jere Paananen. Jo edellisenä kautena hyviä otteita esittänyt Paananen avaa kisan luokan 4. nopeammalla ajalla. Kun kakkonenkin sujuu mallikkaasti, on Paananen luokan 2. 2 ajetun pätkän jälkeen. Otto Aron kisa alkaa tunnustellen, kun ykkösellä syntyy vasta 9. nopein aika. Kakkosella meno paranee huomattavasti ja se nostaakin miehen sijoituksen luokan 4. kisan puolivälissä.
Mika Ruohio Suzukilla avaa kisan ohittelusta huolimatta luokan kolmanneksi nopeammalla kellotuksella. Kakkospätkällä sama meno jatkuu. Tuloksena on luokan kolmanneksi paras aika. Huoltotauolla Ruohion ero luokan kärjestä on 40 sekuntia ja sijoitus luokan kolmas. Kahdella ensimmäisellä erikoiskokeella Henri Laitisen meno on huimaa. Laitinen kellottaa pohjat molemmille erikoiskokeille ja pitää luokan kärkipaikkaa hallussaan lähes 20 sekunnin erolla Paanaseen. Tässä luokassa viiden nippuun on jaossa vielä yksi paikka ja sen nappaa Toni Joensuu R1-luokan Ford Fiestalla. Kahden pätkän jälkeen hänellä on eroa kärkeen reilu minuutti. Kaksi pätkää nyt takana ja sulla on luokkajohto, mutta tuli tänne taukopaikalle ja aikamoinen pauke, kun annoit pikkusen hanaa. Joo, ykköspätkä kulki tosi hyvin, että urassa kun pysyttiin, niin aika oli hyvää. Ja kakkospätkäkin tuli puoleen väliin asti hyvin, mutta hypyn jälkeen rupesi pyörimään kolmella, että en tiedä mikä on. Että selvitetään vikaa, että tuskin mitään vakavaa. Kaksi pätkää nyt takana, miten se on sujunut? Siinä se on aika ailehtelevasti tullut. Ei mennä tullut välillä mitään ja välillä tullut ihan hyvin. No mites tää kakkospätkä, se oli tosi pitkä, niin miten siellä, oliko ailahtelevaa vai tasasta? Siellä meni ihan hyvin puoleen väliin, mutta sitten putui vasen jalak. Sitten piti vähän rauhoittaa jo tahtia, mutta kyllä sitten loppua kohti taas meni paremmin. Millaisia tavoitteita nyt sitten kahdelle vikalle? Koitetaan nyt vielä vähän hyökätä. Saat vähän eroa edes kiinni, se ei kiinni saa ollenkaan. Kuskille ja kartturille ja maaliin syvällä. SM-sarjalaisista kolmantena reitille kaahaavat 7-luokan kisaajat. Tässä luokassa kuutiotilavuus ei saa ylittää 1600 kuutiota. Taistelun SM-pisteistä luokassa avaa Raimo Kovanen. Kovasen kilpailu alkaa luokan neljänneksi nopeammalla kellotuksella. Kakkosella syntyy luokan toiseksi paras aika ja sillä Kovanen nostaa itsensä luokan kolmospaikalle 17 sekunnin päähän kärjestä. Edellisellä kaudella nuorten luokassa kisannut Juuso Nordgren oli hankkinut tälle kaudelle Citroen C2 R2. Nordgrenilta moni odottaa tällä kaudella varmasti paljon, eikä vähiten nuorukainen itse. Kisa alkaa hyvin luokan toiseksi parhaalla kellotuksella. Kuljettajien keskuudessa suureen suosioon pääsellä Lankamaan erikoiskokeella pääsemme Nordgrenin ja kartturin Nikas Teenbergin kyytiin seuraamaan, miten syntyy jäätävää jälkeä. EK:lle rävähtää kaikkien SM-sarjalaisten nopein aika ja tämä kaksikko siirtyy luokkajohtoon 7 sekunnin erolla seuraavaan. Kovimman vastuksen Nordgren saa peränsä startanneelta Anton Laurenilta, joka tuo kisaan uuden Peugeot 208 R2. Laurenille pohjat ykköselle ja kolmanneksi paras kellotus kakkoselle, joten luokan kakkospaikka kisan tässä vaiheessa. Toisen polven autourheilija Riku Raiski kisaa perinteisellä rallipelillä Toyota Starletilla. Raiski ei aivan pysy kärjen mukana kisan kahdella ensimmäisellä erikoiskokeella. Tappiota syntyy vähän yli minuuttia. Sijoitustauolla on viides. Aleksi Korhonen piiskaa kartturinsa Joni Karhun kanssa Opel Corsaa vauhdikkaasti kapeassakin lumirännissä. Eroa kahden pätkän aikana kärkeen tulee alle puoli minuuttia, eikä kolmospaikkakaan ole kuin 8 sekunnin päässä. Puolet kisasta nyt takana, ollaan tauolla ja luokkajohto. Miten nuo erikoiskokeet on sujunut? No ei kauhean hyvin omasta mielestä. Ykkönen tuli aika hiipien, että oli kaikennäköistä pientä tilannetta, kun pitkästä aikaa taas lähti pimeäseen tyrkkäämään. Ja kakkosella käytiin vähän loppupäässä pihalla, mutta ei onneksi jääty siihen. Että ollaan nyt ainakin huoltoasti selvitty. Mitä siinä tapahtui, kun kävitte ulkona? Siinä oli semmoinen nyppy ja sen jälkeen joku lyhyt välimatka kääntyi aika tiukasti oikealle. Niin käytiin sieltä vähän ulkopenkasta hakemaan vauhtia. Pysyykö piikkipaikka kisan loppuun asti? Kyllä se pysyy. No, puolet kisasta nyt takana ja ollaan tauolla. Oot kakkospaikalla. Miten on sujunut? Ykkönen meni silleen ihan mukavasti, mutta kakkosella niin
3 kilometriä ennen maaliin, niin hävisi jarrut kokonaan. Ja nyt joudutaan ne kaikki ilmaamaan tuossa ja koitetaan saada toimimaan. Niin. Mutta tosi hienoa tietä on laskea ja kyllä mä luulen, että se kiritään kiinni heti seuraavalla pätkällä. Sulla on uusi auto nyt tänne. Miltä se on tuntunut? Se on kyllä tosi hienoa, että Citycan jälkeen niin on aivan uskomaton auto ajaa. Et sen verran pitempi akseliväli, että se tekee siitä aika paljon rauhallisemman ja mukavamman ajaa ja tuntuu kyllä käteen sopivan. Välillä 3 minuuttia luokkien sisällä. Jatketaan kisaa luokasta 8, jossa ajetaan yli 1600 kuutioisilla autoilla. Yhdeksäntoistavuotias Riku Kankkunen kurvailee kotikisassaan, liekö se tuonut hiukan liikaakin yritystä. Ykköspätkän risteys tulee silmille ja peruutteluun kuluu kallista aikaa. Avaus EK:lle tulee kuitenkin toiseksi nopein aika, mutta kakkosella on pahaa karmaa, kuten vuosi sitten jälleen pettää tekniikka kotitiellä. Topi Vänttilä oli ajatellut lyödä luun kurkkuun muille heti kisan alussa. Ykköselle 3,6 sekunnin pohjat, mutta pitkällä kakkosella Vänttilä ei aivan pohjiin pysty jääden niistä 1,6 sekuntia. Tauolla on hallussa kuitenkin kärkipaikka 5,5 sekunnin marginaalilla. Topi Luhtinen avaa kisan luokan 5:nneksi nopeimmalla kellotuksella, ja kun kakkonenkin menee ehjästi läpi, löytyy miehen nimi taukotuloksissa sieltä 3,5 minuuttia kärkeä perässä. AKK:n rallivalmennusryhmään kuuluvalla Niko Mäkisellä on tavoitteena Suomen mestaruus. Viime vuonna nuorten luokassa menopelinä toiminut Golf on vaihtunut Civickiin ja meno on hurjaa. 2 EK:ta mennään aivan kärkivauhtia, mutta toisella pätkällä osuma kiveen rikko autoa ja edessä on keskeytys kakkospaikalta. Miika Hokkanen Opel Astralla kurvaa vasuriin varmasti ja kisa lähtee käyntiin luokan 6:nneksi nopeimmalla ajalla. Myös kakkonen tulee puhtaasti läpi ja sillä irtoaa kisan tässä vaiheessa luokan 4. paikka. Myös Astralla kisaava Aki Parvianen joutuu 2:lla ensimmäisellä erikoiskokeella taipumaan Hokkaselle 2,2 sekuntia, ollen luokan 5. Laihialaistiimi pakertaa Mäkisen ja kartturi Tuomas Kamilan Civicin parissa kiivaasti. Kisan jäädessä nyt kesken ei loppukauden aikana ole varaa pummeihin. 5 sekunnin keula, kun lähdetään 2:lle vikalle pätkälle. Pysyykö se? Pysyy. Nyt vasta ruvetaan ajamaan. Ja että on varaa kiristää. On. Äsken ajettiin pämäärätten perässä 10 kilometriä, niin kyllä tästä vielä nousta. Niin, no puolet kisaston takana. Millaisia nuo pari pätkää oli? No ykkönen oli huonokuntoinen, mutta kakkonen oli makia kyllä vettä, ettäkö olisi vaan saanut tulla kunnolla se. Luokassa 9 kilpaillaan nelivetoisilla ajokeilla. Jyrki Hämäläisen ajokkina on Subaru Impreza, jolla mies kaahailee luokkansa ainoana osallistujana varmanoloisesti 2 ensimmäistä EK:ta. Ennen siirtymistä kisan ratkaiseville 2:lle viimeiselle erikoiskokeelle katsotaan tapahtumat päivän kisasta nuorten, naisten ja trofikuppilaisten osalta. Nuorissa eli 14-18-vuotiaissa kilpaillaan 2 eri luokassa. Luokassa 1, josta aloitamme, kilpaillaan V-tonni 600-luokan kilpureilla. Arttu Lähdeniemi avaa kisan mainiosti kellottaen pohjat molemmille erikoiskokeille ennen taukoa. Luokan johtopaikka irtoaa 24 sekunnin erolla seuraavaan. Manu Lampela ajaa erikoiskokeet puhtaasti läpi ja nappaa luokan 3. paikan 32 sekunnin erolla luokan kärkeen. 2 ensimmäistä pätkää kelpo vauhtia pitää Santeri Kotamäki, joka ottaa 2. paikan. Luokassa 2 kilpaillaan trofiluokan autoilla. Ensimmäistä ralliansa ajava Juuso Jorvala tuo Nissan Micraa tasaisen varmasti ja siitä palkintona luokan 2. paikka tauolla.
Jani Luhtaniemi löytää hyvän vauhdin kisan alusta saakka. Kello tykkää luokan kärkipaikka kahden ajetun pätkän jälkeen. Kolmanneksi kakkosluokassa ajaa Roope Korhonen, joka on matkassa VV-pololla. Ensimmäinen ralli ja kaksi ekaa pätkää takana. Sä oot luokan kakkospaikalla. Mites lähdetään kahdelle vimpalle? No, yritetään maaliin päästä. Ja ei mitään muuta. No mites nää kaksi ensimmäistä erikoiskoetta sulta sujuu? No ihan hyvin ne meni. Ei mitään ihmeitä. Ei minkäänlaista tilannetta ollut? Ei. Sulla on kokenut kartturi, tuoko se turvaa tohon ajamiseen? Kyllä, tuo juu paljonkin. Että tuo juu. Tauon jälkeen ajettiin vielä kaksi erikoiskoetta, jotka eivät suurta draamaa tarjonneet. Luokassa yksi voiton korjaa jo tauolla kisaa johtanut Arttu Lähdeniemi. Toiseksi ajaa 36 sekuntia voittajalle hävinneenä Santeri Kotamäki. Kolmas luokassa on myös tauolla kolmantena ollut Manu Lampela. Luokan kaksi nopein laukaan kisassa on Jani Luhtaniemi 50 sekunnin erolla seuraavaan. Luokan kakkoseksi ajaa Juuso Jorvala. Kolmanneksi kurvailee Roope Korhonen. Yleisen V1600-luokan luokan neljä voittoon kauden avauskisassa ajaa Juha-Pekka Perämäki 31 sekunnin erolla Petri Patiakseen. Yleisen trofiluokan luokan kuusi nopein on Markku Artjoki yli kahden minuutin erolla Kimmo Järvisaloon. Naisten luokan voitosta käydään tiukka taistelu aina loppuun saakka, joka kääntyy lopulta Jonna Olkoniemen eduksi 1,8 sekunnin erolla Maarit Friibäriin. Tauko on vietetty ja autokunnat siirtyvät kahdelle viimeiselle pätkälle. Nyt mennään katsomaan, miten ensimmäiset SM-pisteet ratkaistaan. Luokasta kolme tauolla startattiin järjestyksessä Tapio Nirvi, Jerry Heinonen ja Henrik Pietarinen. Nirvi jatkaa hyvää menoansa kisan loppuun asti ja voittaa luokan kolme lähes 50 sekunnin erolla seuraavaan. Aikasakon rasittama Henrik Pietarinen tekee hyvää työtä kisan loppupuoliskolla ja nousee tauon jälkeiseltä kolmospaikalta toiseksi. Luokan kolmanneksi ajaa toiseksi viimeisellä pätkällä kakkossijalta kolmanneksi tipahtanut Jerry Heinonen. Tappiota kärkeen kertyi minuutin verran. Luokkavoitto tuli. Mites päivä sujuu? No, näköjään todella hyvin. Luokkavoitto tuli. Hieno homma. Mites pätkät meni? Pätkät meni kans hyvin, että muutama kerran penkas käytiin, mutta ei jääty kiinni. Nousiko joku pätkä tuolta niin muiden yli, mikä oli miellyttävä? Kyllä se Lankamaa, se oli hieno pätkä, että päästiin kovaa siellä ja muutenkin hienoja nypyn ylityksiä. Mitäs nyt sitten suunta kohti Liminkaa? Samalla tavalla, jos siellä menisi, sehän olisi tosi hyvä. Luokan viisi kärjessä tauolla oli Henri Laitinen ennen Jere Paanasta ja Mika Ruohiota. Laitinen ja Paananen järjestivät kiivaan voittotaistelun kahdelle viimeiselle erikoiskokeelle. Viimeisellä tuli ratkaisu, kun Paananen iski valtit pöytään ja pyyhälsi pätkälle 10 sekunnin pohjat ennen Laitista. Näin taukoasetelmat muuttuivat ja Paanasen puristus tuotti voiton vain 40 erolla Laitiseen. Kolmanneksi luokassa nousee tauon viidenneltä sieltä Toni Joensuu jääden voitosta 1,5 minuuttia. Lähdit viimeiselle pätkälle kakkospaikalta ja sitten kiristys ja 40 erolla voitto. Tämä meni kyllä tiukille. Se meni todella tiukille. Ei saanut ajattaa, että me noin paljon saa viimeisellä pätkällä vielä kiinni, mutta saatiin kumminkin. Mistä se johtuu? Mistä löytyi tuommoinen hyökkäys tuonne viimeiselle? Kokeiltiin vaan lähteä ajamaan ihan kunnolla, että saanko me sitä eroa siitä otettua kiinni. Siellä on kumminkin vielä pitkä pätkä, että siellä voi tapahtua mitä tahansa kenellekin. Ajateltiin kokeilla. Menikö riskillä? Kyllä, me paikotelle yritettiin ottaa vähän riskejä sille, että ei nostettu ihan kaikille nypyille.
No, mutta täältä luokkavoitto, niin on mukava lähteä kohti seuraavaa kisaa. Kyllä, hyville meille pitää lähteä seuraavaan kisaan ajelemaan. Luokan 7 kärjestä 2 viimeiselle erikoiskokeelle starttasi Juuso Nordgren ennen Anton Laurenia ja Raimo Kovasta. Juuso Nordgren vain lisää vauhtiaan kisan jälkimmäiselle puoliskolle ja voittaa luokan 1.5 minuutin erolla seuraavaan. Kunnon talvirallin tapaan penkkoja käyttää hyväkseen Anton Laureen ja tyylittelee Peugeottinsa toiseksi. Raimo Kovanen kamppailee pronssipaikasta Aleksi Korhosen kanssa ja meno näyttää hyvältä. Mutta kovaa tulee Korhonenkin. Penkkoja hyväillen Korsaa tuodaan kohti ruutulippua ja palkintona on 3. paikka. Luokkavoitto. Kerro hieman, miten sun päivä on edennyt. No ykkönen ja kakkonen ja kolmonen ei oikein ne pätkät sujunut. Että vikalle saatiin sitten ihan hyvä aika, mutta vaikka tavoite täytty luokkavoitto, niin ihan suoritukseen ei kauhean tyytyväisiä olla. Mistä löytyy parannettavaa? No mä luulen, että kyllä ihan kuskista ja autosta molemmista löytyy parannettavaa. Nyt kun lähdettiin 2 vikalle pätkälle, niin siellä löytiin lisävalo keulalle. Miten se vaikuttaa ajoon, kun lähdetään pimeeseen? No periaatteessa tulee aika paljon enemmän kaikennäköisiä pikkunyppyjä, mitä valoissa alkaa erottaa enemmän. Että sen verran se sitä muuttaa, ei mitenkään ihan radikaalisti mun mielestä. Onko se sulle itselle henkilökohtaisesti helpompaa vai vaikeampaa? No en mä osaa sanoa, että onko se etu vai mikä. Et ihan mukavaa ajaa valoista. Et ainoa sit, jos on paljon lumisadetta, niin silloin siihen tulee sellainen valoseinä. No tästä hyvillä mielin sitten kohti seuraavaa kisaa. No en tiedä hyvillä mielin, mutta mennään nyt ainakin sinne seuraavaan kisaan kohti. Luokan 8 kärkienen ratkaisupätkiä oli Topi Vänttilä, Niko Mäkinen ja Topi Luhtinen. Mäkinen hän keskeytti, joten Vänttilä ei todellista haastetta enää kisan lopussa saanut. Silti Seatin kabiinissa koettiin juhlavia hetkiä, kun hangen kutsu oli lähes vastustamaton. Yleisö osasi tätä suoritusta arvostaa. Kakkoseksi kurvailee Honda Integralla Topi Luhtinen jääden kärjestä 1.5 minuuttia. Kolmanneksi korkeimmat SM-pisteet laukalta mukaansa kaappaa Aki Parviainen. Luokkavoitto tuli. Siellä oli tiukkaa taistelua. Oli joo, että kun muiden perässä joutui vaan ajeleen paljon, että muuten olisi tullut kyllä paljon parempikin aikoja. No mitä 4 pätkää, mikä oli siellä sun mielestä semmoinen ihan huippu sulle? No se oli se kakkonen, mikä sen nimi nyt olikaan, niin se olisi ollut hieno vettää, mutta 2 pemaria jouduttiin ohittaa siellä, niin 10 kilometriä mentiin niiden perässä. Ajetaanko siellä liian lujaa, kun saadaan toisia kiinni? No ei, mä tiedän, että muut ajelivat hittaasti, mutta en tiedä mikä niillä sitten oli, että oliko ongelmia. Mutta... No menikö sun päivä ihan ongelmitta? No ei, tällä nelosella käytiin penkassa, mutta samalla tulilla noustiin pois sieltä. Niin. Oliko vauhdikas tilanne? Oli. Tuli kyllä silmille. Missä olivat nelivetoiset? Ainoana luokassa 9 kisanut Jyrki Hämäläinen joutui tyytymään sooloajoon ja nappasi odotetusti luokkavoiton. Tämä nimi kannattaa painaa mieleen. Kisan nopeimman kuskin tittelin ansaitsi Juuso Nordgren ja tässä SM-pisteitä katsellessa nautitaan huimapään vauhdista.
Autot ovat saapuneet maaliin ja näin on tämä Laukaan osakilpailu sitten ohi. Seuraavan kerran koneita käynnistellään tuolla Limingan suunnalla. Tervetuloa silloinkin mukaan. Moi!